Katarina Tauri. Liigalais palaa pitkältä talvitauolta Lennu, mistä me palataan? En mä tiedä, mistä me palataan. Me palataan kesätauolta ja äijän liigalais-sapatti vapaalta. Ihan Konna Kontiolana, me ei ihan niitä syksyn ekoipelejä pelata, vaan me hypätään tässä kohtaa kelkan kyytiin ja sitten me mennään kevääseen kesään asti. Joo, tuohan nerokas systeemi, koska meillähän jää tässä näin, niin jää kaikki kesätreenit väliin, ei tarvitse siellä hikoilla. Ja sitten kato junnut hönkii aika lujaa noin alkukierrokset, niin kokeneemmat jäbät niin pääsee kato suoraan pereille. Hei, tosiaan homman nimi on se, että ne, jotka vielä muistaa, niin Liigalais Original, ei Six, vaan Original 2, oli siis me kaksi. Tällä kokoonpanolla lähdettiin liikkeelle. Sitten sä oot tehnyt hyvää työtä tässä välissä serkkupoikas Jonin kanssa. Missä muuten Joni on? Joni on tällä hetkellä niin Malmin jäähallilla valmentamassa. Jonilla alkoi, itse asiassa täytyy onnitella Joni, niin hän aloitti viime viikolla niin alle 16-vuotiaiden maajoukkueen valmennustiimissä. Eli edelleen coachaa vastuuvalmentajana IFK B-junnuja ja sen lisäksi niin hyppäs muun muassa Hannes Hyväsen kanssa niin tuonne U16 maajoukkueen valmennukseen. Eli Jonilla kiireet lisääntyi, niin podcast jäi pois, en ymmärrä kyllä miksi. En mäkään, mutta onnea Jonille, hieno, upea juttu. Ja kyllä me varmaan Joniakin saadaan ääneen mukaan, mutta muuten niin Linnanahde Petrel kaksikolla nyt sitten mennään. Toinenhan meistä ymmärtää pelistäkin jotain. Kyllä, ja kyllä mä oon tuossa valmennushommissa oppinut myös vähän lisää. Että näillä mennään. Näillä mennään. Ja siis uusi kanava, eli Aki Linnanahde YouTube-kanavalla jatkossa ilmestyy Liigalais YouTube-kanava. Ja jos katsot tämän Liigalais-kanavan kautta, niin se ikään kuin menee kiinni. Tuu tonne Aki Linnanahde-kanavalle. Ja me ei olla nyt lyöty ihan pelikirjaa kiinni, että miten usein me tehdään, mutta semmoinen lupaus me nyt ainakin uskalletaan antaa, että joka toinen viikko tehdään Liigalais-video yhdessä tänne mun kanavalle. Ehkä joskus sitten tiiviimminkin, ehkä voidaan reagoidakin vai mitä? Joo, tai ehkä sanotaan aikataulujen takia, niin haluttiin molemmat niin ihan innoissaan halusi jatkaa ja sitten ehkä kun tämä pidetään tämmöisenä ei-studioympäristönä, niin meillä on myös aika nopea aikatauluinen mahdollisuus, niin ihan fiiliksen mukaan ottaa, että jos jotain tulee ajankohtaista, mistä pitää ja kannattaa puhua, niin voidaan tehdä video, että me ei oikein tiedetä vielä, että mihin tämä tulee menemään, mutta aika näyttää. Katsotaan mitä tapahtuu ja sitten mä tuun tekemään tänne omalle kanavalle myös omia jääkiekko-monologivideoita, eli kyllä tämä kiekkosisältö lisääntyy täällä. Mutta Lennu, ensi viikolla startataan yhdessä, jos muutama tämmönen odotus. En sano tulevaan kauteen, koska kausihan on jo menossa, mutta mitä havaintoja nyt tähän liigakauteen, johon me nyt hypätään vähän liikkuvaa junaa keskellä syksyä mukaan? Joo. Liikkuvaan junaan. Mun ensimmäinen kysymys on, että meinaako Pelikans hypätä vielä junan kyytiin vai menikö jo? Sitä voidaan ensi viikolla jutella tarkemmin. Mä tiedän, että sulla on painavaa asiaa Pelikansin junasta. Mä uskon, että Pelikans on vielä kyllä playoff-taistelussa kiinni vaikka ehkä vähän pahalta näyttää. Ja Tampereen Tappara. Se on ihan sama, mitä siellä tapahtuu. Vaihdetaan ja asiantuntijat haukkuu peliä. Ehkä, sanotaan, että Hämeenlinnan suunnalta lähinnä mutta Grönborg on aika upeasti tullut liigaan ja yksi tappio Tapparalla, yksi täyden 0 pisteen peliä muuten voittaja, niin en mä tiedä. Liigalais oli hetken tauolla, mutta ei valtakunnassa ole mikään muuttunut. 2,5 pinnaa per peli Tapparan tahti, mutta väärin voitettu illasta toiseen. Mulla on itse asiassa, otetaanko ensi viikolla muutama sana ainakin Tapparasta, koska tässä on nyt vaan se kysymys, että meneekö vähän liian hyvin nyt tää syksy. Tapparahan on kevään joukkue, mutta nythän tää on aivan päälailla tää asetelma. Tapsu vetää toi syksyllä pitää niin piikissä. Niin.
pitääkö tässä huolestua Tappara-fanien, että päinvastoin sitten taas Ilves, joka yleensä lähtee telineistä, niin ei nyt ollut mikään räjähdysmäinen lähtö, mutta sitten taas Ilves yleensä hyytyy keväällä, niin eihän tässä nyt vaan käy niin, että Ilveksestä tulee kevään joukkue ja Tapsusta tulee syksyn joukkue. No kyllä on vaikea uskoa, että niin olisi. Varsinkin Tapparan kohdalla. Ilveksen mä uskon, että Ilves tulee olemaan kyllä hyvä tällä kaudella, että on nihkeä lähtö ollut, että Tapparamainen lähtö, mutta en mä jaksa uskoa, että Tappara tosta hirveästi hyytyisi. Mutta sulla on pointti siinä, että jos katsotaan melkein sarja kuin sarja, katsotaan mestarijoukkueita, niin kyllä siellä aina joku heikko hetki, joku tappioputki on tullut, missä se joukkue kasvaa henkisesti ja pelillisesti vielä uudelle tasolle, niin kyllä tosi jotain, noin ei mene, 2,5 pisteellä ei Tappara kyllä tuosta seilaa mestaruuteen. No ei millään. On tässä niin paljon mielenkiintoista. Helsingin IFK, onko nyt vihdoin? Sulla oli jotain osaa ja arpaa viime mestaruudessa. Oli joo. Kyllä nyt on niin sanotusti kovat piipussa. Mä olin tuossa itse asiassa radioa tekemässä äijän jalanjäljille lähin viime viikolla. Olin tuolla kommentaattorina. Mulla on tulossa tuonne pari viikon päästä TV-kommentaattorin hommia, niin oli harjoittelemassa radiossa IFK-peliä kommentoimassa. Ja sitten pelin jälkeen kuulin, että IFK:lle on luvattu tortillat seuran puolesta joka viikko kun ne voittaa kaikki pelit, niin seuraavasta alkuviikosta. Niin Juha Jääskä kertoi näin, ja mä ajattelin, Juha totesi siinä, että nyt on all in, nyt on kaikki munat on laitettu likoon, että jopa tortillat tarjotaan voittavan viikon jälkeen, että IFK:ssa on niinku kaikki nappulat keskellä, ja katsotaan, mielenkiintoinen pointti sekin. On kyllä todella, tortillat. Kyllä. Miten hei, pakko kysyä, oli viime vuonna niin meidän vieraana, aika lailla vuosi takaperin, niin Rockin silloinen päävalmentaja Maso Lehtonen, ja Mason kerho nolla odotuksilla, niin seilaa tällä hetkellä niin siellä 6, ootko kerhoa fiilistellyt? Mä kerhoa fiilistellyt, mutta et kai sä nyt väitä, että sä fiilistelet. Siis sähän perinteisesti oot kerhon vihaaja. Ja eikö se ollut niin, että sulla ei ole niin Janakkalaa pidemmälle mitään asiaa? Oot sä yhtäkkiä kerhon mies, Lennu? Kyllä mä sanoin, että Maso Lehtonen, kyllä semmoinen pieni miesihastus on Maso Lehtoseen, niin kuin varmaan kaikilla muillakin, niin kyllä mä ehkä saatan niin kuin tiiriöön asti vetästä nykyään. Että siinä ABC:lla sitten takaisin. On toi Maso, onhan toi niinku, toi on nimenomaan fressiä, että tommonen Maso Lehtonenkin tulee tohon, ja mä pidän ehdottomasti HPK:lle peukkuin pystyssä. Joo. Vitsi hei, tos kun katsoo Jyppi Superstarat, tiedätkö, kärpät kysymysmerkkinä, Ässät on aloittanut hyvin. Mitä tekee Todella hyvin. Sportin ulkomaan. Sportilla on taas hyvä joukkue, niin en mä tiedä. Ei enää. Älä enää sitä sporttia. Älä enää tuo sitä sporttia. Nyt niinku sport on nähty. Risto on nähty. Onko? Onko? No, 2 vuotta sitten mä puhuin tästä. Mä jatkan samoilla lauseilla. Sportille goodbye ihan oikeasti. Se on nyt vaan näin. Ai niin, äijä joo. Joo. Äijä puhui siitä sportista, joo. Sä oot jo 2 vuotta sitten, niin annoit jo ripalle potkut. Sama kura tulee jatkumaan. Sama kura tulee jatkumaan, mutta tehdäänkö me kuule niin, että tää oli vaan tämmönen pieni tiiseri, mitä tuleman pitää. Pistetään aktiiviseksi myöskin toi Liigalaisin Instagram-tili, ja yes. Ensi viikolla jatketaan. Mä haluan ehdottomasti puhua ainakin Tapparasta. Mun mielestä tosta HPK:sta pitää ottaa erikoisläpät ja sitten peli kanssa.
Et missä se nyt Joo. menee se pelikansi? Nämä mun mielestä ainakin pitää ensi viikolla ottaa niin kuin tapetille. Joo, se kuulostaa hyvältä. Se kuulostaa oikein hyvältä. Ja ehkä vielä viimeisenä, niin sä oot nyt vähän ollut täältä Helsingistä pois, että oot vissiin Espanjassa käynyt, kattelin Tarinatalli ryhmän Joo. kanssa, olitte siellä. Ootko edelleen Espanjassa? Olla, täällä ollaan. Buenos tardes. Oli, kyllä. Joo, juuri näin. Ja sä oot Fenomenena Originalsia siellä tietenkin käynnistelemässä. Kyllä. Tätä meidän liigalaisin ihanne tai haave lätkäjengiä Aurinkorannikolle. Mutta Turkuun, oot Turussa tietenkin vaikutat vahvasti, niin pakko kysyä, oletko vielä M&M kuntosalin jäsen? Hei, mulla on itse asiassa mullistavia uutisia. Mä olen vaihtanut kuntosalia. Onko? Mulla on ihan Oi ei. uudet miehet, kenen kanssa mä treenaan. Mä kerron ensi jaksossa lisää. Mut en oo enää Ai Arsu että. Bärin jalkakyykkyä nähnyt pitkään aikaa. Siinä oli nimittäin puhdas. Se meni niin puhtaasti se kyykky siitä ja niin kuin varmaan arvaatkin, niin rautaahan nousi. Ai että. Tätä kannattaa. Nyt tuli pommi. Tää on pommi. Tää on Tota. pommi, mä tiedän. Siksi mä halusin vähän valmistaa porukan tähän, ettei tää tule ihan niin kuin, tiedätkö, tyhjistä. Joo. Se on liian heviä. Mutta jatketaan näillä ensi viikolla. Ottakaa siis tämä Aki Linnanahden YouTube-kanava seurantaan. Liigalaisin kanava menee pimeäksi. Jatkossa siis pelkästään YouTubessa. Liigalaisbrändin alla paljon jääkiekkopuhetta. Ei muuta kuin ensi viikkoon, moro. Moi moi.